No niin, tällä videolla laitetaan Roadsterin vaihdelaatikon Stefat uusiksi. Mutta aloitetaan propuista. Tässä on Cortecon numero. Tämä proppu sopii näihin Smartin vaihdelaatikon tyhjennys- ja täyttöreikiin. En ole tätä tyhjennysproppua enää kiristänyt sen jälkeen, kun valutin ATF pihalle, niin sieltä on vähän muutama pisara vielä tullut tuot raosta ulos. Aikoo kivat kieltävät proput nytte. Kummankin propun kiristysmomentti on 43 newtonia. Seuraavaksi nypätään vanha vetoaksei Stefa irti. Ne lähtee nätisti tämmöisellä kampeamistyökalulla pois. Tämmönen Cortecon Stefa laitetaan tilalle. Taas kerran printtasin tämmöisen oman erikoistyökalun. Tämmönen simppeli putkilo, millä saa noi naputeltua paikoilleen noi Stefat. Stefan reunako on tasan tuon vaihdelaatikon kotelon kanssa, niin sit on hyvä. Täällä puolella on ihan identtinen Stefa kuin toisellakin puolella. Sitten seuraavaksi siirrytään tähän. Tää olikin sitten vähän painajaismaisempi ottaa irti, kun mulla ei tähän ollut enää mitään sopivaa erikoistyökalua, niin mä koitin sitten soveltaa mun olemassa olevia työkaluja ja ei se oikein kauhean sujuvasti mennyt. Tää video on oikeastaan aika hyvä esimerkki, että miten tää ei kannata tehdä. Meinasin, että olisin laittanut semmoisen itse porautuvan ruuvin kanssa tosta läpi, mutta rupesi vähän kuumottamaan, että mitä jos menee vähän pieleen, niin päädyin sitten varovaisesti vääntelemään vihdeillä ja kyllä se toi Stefan metallivahvike, niin kyllä se sit lopulta katkesi, niin sen jälkeen kun toi metalli oli poikki, niin kyllä se kumitiiviste sieltä sit helposti lähti irti.
Mä kyllä taistelin tämän kanssa ja funtsein peliliikkeitä varmaankin joku 20 minuuttia, mutta kyllä se lopulta sieltä sitten irti lähti ilman, että täytyy lähteä hakemaan jotain erikoistyökalua. Varovasti kattelin tuota akselia, ettei vaan olisi naarmuttanut sitä, mutta ei siihen mitään naarmu tullut. Et onni oli mun puolella tällä kertaa. Smartin vaihdelaatikon akselitiiviste on tämmönen Cortecon osanumero. Hassua kyllä, että tää oli niin paljon helpompi laittaa paikalle kuin ottaa pois. Laitoin tämän uuden Stefa inan verran syvemmällä kuin missä vanha oli. Ajattelin, että jos olisi vähän parempi, että se kulkee eri kohdaista akselia se tiiviste. Tämmöiset näistä sitten tuli. Sen sitten näkee, että onko nämä tiiviitä vai ei. Pitäisi olla.